Mikko Koivisto, Susi Engin valmistuu taas MM-karsintoihin ja sait viime ikkunasta pois pienen loukkaantumisen takia. Mites oot sen jälkeen itse saanut kuntoon ja minkälainen on fiilis kropassa? Ihan hyvin. Saanut itteni kuntoon, että on päässyt pelaamaan terveen, suht terveen olosena ainakin nyt koko tämän syyskauden ja pelaajatreenaa. Että siinä mielessä ollut ihan mukavaa ja kiva olla takas täällä silleen treenin vahvuudessa mukana myös, eikä vaan tuo sivurahan takana kattelemassa kuin muu treenaa. Että nyt on tänään jätkiä morjestettu ja kaikki on kasassa ja huomenna sitten päästään kunnolla treenaamaan. Niin ihan jopa silleen pikku jännitys, kun on kuitenkin vähän tässä jo taukoa. Et silloin mä lasken, että niinku silloin kesä alussa on niinku viimeksi ollut kunnolla mukana, kun loppukesä vähän meni omalta osalta ohi. Niin kiva. Niin, mitä sä näet tuon kilpailun sun omalla paikalla? Siellä on pari muutakin kakkospaikan pelaajia, jotka pelaa aika hyvässä vireessä tällä hetkellä, koska on Palmia ja Islannista tullut, että Kanervoa. Niin. No joo, siis kyllähän se loppukesä, kun sitä katteli täältä vierestä, niin paljonhan tuli NS, niin sanotusti niin kuin uusia kasvoja, jotka nyt tässä on ollut mukana kyllä sinänsä jo osa pidempään, osa vähemmän aikaa, mutta heti kun sai mahdollisuuden, niin pelasi tosi hyvin. Topias, Antti on ollut pidempään mukana, mutta pelasi tosi hyvin. Ja sitten pari näitä vielä nuorempaa kavereita, Ahvenaisen Villeä ja näin. Että onhan siellä kilpailu paikoista yleensäkin on kyllä varmasti kovempaa kuin mitä se ehkä on joskus muulloin ollut. Et siinä mielessä se on meille kaikille hyvä asia. Varmasti nostaa kaikkien tasoa, nostaa tätä treenaamista ja pelaamista muutenkin. Että hyvä asia. Ja viimeksi oltiin MM-kisoissa Espanjassa ja sinne mentiin villillä kortilla. Ja nyt on kaikki vielä omissa käsissä näihin Kiinan kisoihin karsinan kanssa. Niin jos tästä nyt sinne tie selvitään, niin minkälainen arvostus sulla on siinä, että sinne pääsee pelaamalla eikä sillä villillä kortilla? No sanotaan, että mä arvostan Bilbao MM-kisoa erittäin korkealle, vaikka sinne villillä kortilla päästiinkin. Mutta kyllä se varmasti jollain tavalla sitten niin kuin sitä osaisi arvostaa. Arvostus ehkä vähän korkeammalle ja saattaisi tuntua jotenkin erilaiselta. Ehkä se arvostus, mitä ulkopuolelta tulee, niin olisi jollain tavalla erilaista sitten että sinne on pelaamalla päästy. Mutta kyllä mä silti pelaamalla tai villillä kortilla, niin arvostan tosi korkealle kyllä sen kokemuksen tuolla omalla urallani, mutta se olisi tosi hieno juttu ja sillä pystyisi näyttää, että sinne ollaan pelaamalla päästy, niin ei jää kellekään ainakaan mitään seliteltävää sen osin. Ja sitten vielä perjantaina loppuun myyty Metroareena ja vastassa Venäjä. Minkälaisia fiiliksi? No tosi hyvät fiilikset ja itse aikoo tehdä kaikkensa ainakin tällä viikolla, että olisi siellä tällä kertaa pelipaita päällä eikä kauluspaita siellä jäähyaitiossa kattelemassa, mutta tosi hyvä meininki oli jo viime pelissä ja nyt ollut jo hetken aikaa loppuun myyty, niin fanit on siellä meillä tukena, niin voin vaan kuvitella millainen huutomyrsky siellä tulee ja se on niin kuin elintärkeä peli meille MM-kisoa ajatellen, että me ollaan tasapisteessä Venäjän kanssa tällä hetkellä siinä lohossa, niin se on todella tärkeät pisteet meille ja siitä lähdetään, että kotipelit hoidetaan, niin se on lähtökohdat.